Joo, mä oon Pasi Huovinen ja mä vastaan Taloustutkimus Oyn palvelutuotannosta. Taloustutkimus on reilu 50 vuoden ikään ehtinyt suomalainen perheyritys, joka palveluna on tuottaa asiakkailleen ymmärrystä erilaisista ilmiöistä ja asioista, mielipiteistä. Ja keinona tähän on ollut alusta asti ja edelleen kyselytutkimukset. Meidän tarve oli saada yksinkertaisempi järjestelmä. Meidän tarpeena oli helpottaa meidän ihmisten työskentelyä sen järjestelmän kanssa. Sitä piti yksinkertaistaa. Me toivottiin, että siihen tavallaan sen tietojen täyttäminen ei olisi niin hankalaa kautta aikaa vievää. Eli varmaan sellainen tietynlainen rönsyjen purkaminen oli yksi iso tarve. Ja sitten toisaalta meillä oli erilaisia raportointitarpeita, mitä me toivottiin, että me saadaan parempaa ja luotettavampaa dataa siitä systeemistä meidän päätöksenteon tueksi. Odoo ei tullut meille uutena tämän projektin myötä, vaan me oltiin jo Odoota käyttävä organisaatio, että me haluttiin lähteä tavallaan uudelle kierrokselle ja haluttiin saada apua siihen, että miten me korjattaisiin sellaisia erilaisia valuvikoja, mitä meille tuli silloin tavallaan sen ensimmäisen kierroksen aikana. Yksi sellainen tärkeä periaate, mitä avoin systeemiskin meille tarjosi aika järjestelmällisesti, että haettiin vaihtoehtoja ja ratkaisuja siitä niin sanotusta vaniljaversiosta, että pyrittäisiin pois niistä räätälöinneistä ja osattaisiin ja tiedettäisiin niitä erilaisia mahdollisuuksia, mitä Odoo tarjoaa, että osattaisiin hyödyntää niitä, mitä siellä tulee jo tavallaan peruspaketista ilman, että joudutaan lähteä hirveästi säätämään ekstraa. No, projekti sujuu mun mielestä hyvin. Toki me tiedostettiin, ja kaikki varmaan tiedostaa sen, että ERP-projektit ei ole mitään maailman kiitollisimpia projekteja. Vaikka parannettaisiin jotain, niin silloin ihmiset kuitenkin joutuu muuttamaan tekemisessänsä jotakin tai oppimaan uutta, ja se ei ole koskaan hirveän ideaali tilanne. Tavallaan ehkä se yksi iso juttu oli se, että jos jostain moduulista oltiin hyödynnetty aikaisemmin vaikka sanotaan 1/3 siitä, mitä siellä oli mahdollista tehdä, niin nyt me selkeästi saatiin mun mielestä enemmän mehuja irti siitä, niistä mahdollisuuksista, mitä se moduuli meille tarjosi. Antaisin siitä kyllä hyvän arvosanan siitä yhteistyöstä. Ja ehkä syyt sille on mun mielestä, että avoin tuntee tuotteensa. Musta tuntuu, että hyvin. Eli pystyy tavallaan etsimään siitä itse tuotteesta ratkaisuja, eikä silleen, että lähdettäisiin rakentamaan sen tuotteen päälle hirveästi jotain lisähimmeleitä. Et se on mun mielestä ollut hyvin, siis sanotaan, että siitä avoin kyllä saa paljon plussaa, että on se oikea tapa mun mielestä tehdä. Ja sitten taas sitä ei pystyisi tekemään, ellei keskustelua käytäisi fiksulla tasolla siitä, että mikä se meidän keissi ja tilanne on, jotta avoin pystyy siihen erilaisia ratkaisuja tarjoamaan.